tilanne? Vai miten sä itse annat analyysin? No kyllä se mun mielestä ihan hyvin meni. Eikä se Venäjäkään niin huonosti mennyt, mitä kirjoitettiin. Ei kai kyllä ihan hieno kausi oli ja hienossa joukkueessa pelata ja on hyvä päätös kaudelle. Ei tuon paremmin voi kautta päättääkään. Aivan varmasti. Ja neljäs Suomen mestaruus, niin tuntuuko se siinä, kyllästyykö siihen ikinä? Sulla on ollut 8, mutta nyt oli 4 täällä Kärpissä. Ei siihen kyllästy, että kyllä me tuolla joukkueen kanssa, niin se on 11 kuukautta, mitä me tehdään hommia. Että periaatteessa tässä nyt parin viikon päästä alkaa uuteen kauteen valmistautuminen ja aletaan ihan tosissaan treenaa, niin 2 kertaa päivästä sen koko kesän läpi ja sitten taas kun talvi lähenee, niin sitten aletaan pelaamaan. Että kyllä se työmäärä, mitä siihen tehdään, niin tämä voittopokaali sitten on kruunu sille ja sitä oppii kunnioittamaan kyllä. Aivan, että sitä kun ajatellaan, että monta kertaa viikossa teillä on reinejä, kun teillä alkaa täyspainosta? No meillä on noin 8 tai 9 kertaa viikossa treeni, että siinä on toisena päivinä on aamupäivä ja sitten iltapäiväharjoitus ja sitten joskus on yksi treeni ja yleensä viikonloput on näin kesäaikaa vapaana. Silloin voi mennä mökille. Aivan. No miten Tuomas, teillähän tuli perheeseen toinenkin mitali. Kerro nyt vähän siinä. No joo, siinä tuli naisten MM-kisoja MM-pronssi. Aika hieno saavutus, ei finaalipaikkakaan kaukana ollut, mutta kyllä pronssikin on hyvä mitali. Eli sun tyttökaveri tuo Sirviö Joo. oli tuolla Suomen maajoukkuessa. Me voitais nyt, niin meillä on tässä handicap-ryhmällä muutamia kysymyksiä ja Ollillakin oli jotakin mielessä, niin voit esittää pojille kysymyksiä. Ensin Tuomakselle, että mulla on sun pelipaita. Onko? Ja semmoinen kysymys, että kauanko meinaat viihtyä täällä Oulussa? No nyt just tein niinku 2 vuoden jatkon tänne. Ainakin seuraavat 2 vuotta vielä saat kestää. Tässä sivussa kysytään, oliko Ilkalla monivuotinen? No mulla oli 3 vuotta jatkoa, että näin se jääkiekossa menee, että pitää olla nimi paperissa, että muuten ei saa pelata. Vähän ounastelin sitä, että onko tarkoitus, kun on näin pitkä sopimus, että mahdollisesti että päätät upea uras Kärpissä? No mä oon vasta 29-vuotias ja Eepi Hämäläinen päätti 40. Se oli lähempänä 4-5, että mulla on vielä aika monta vuotta tässä aikaa. Joo, tosiaan, sulla on vielä monia vuosia. Oliko Ollilla vielä jotakin kysyttävää? Luulen, että mitä olet mieltä sitä uudesta pelaajasta Koivistosta? Niin, Toni Koivisto, uusi hyökkääjä ensi kauden Kärppiin, niin tosi nopea ja taitava hyökkääjä, että semmoinen puolustajan painajainen, tämmöinen vähän hitaampi jalkainen pakki, niin kärsii kyllä hänen nopeudestaan. Onneksi tuli meille. Tuossa on hyvä aasisilta kysyäkin oikeastaan, että kuka on sun mielestä niin puolustajille pahin tai vaikein otettava hyökkäistä? No tietysti aika lähellä Pesosta, että sitten tietysti Ville Leino on semmoinen taiturimainen, jota on hankala pysäyttää ihan koska vaan. Entä Tuomas, mikä pelaaja sulle on maalivahdin painajainen? Kaikki. Heitä joku. No semmoiset pelaajat, mitkä on tosi taitavia ja arvaamattomia, että ei tiedä oikein, että syöttääkö ne vai vetääkö ne. No jos ei oman joukkojen pelaajia sanota, niin just ehkä toi Ville Leino on yksi semmoinen tosi taitava pelaaja ja hyvä kuitenkin vetämäänkin, niin siinä pitää olla kyllä hereillä.